No niin, eli tervetuloa Fragis pelailee kanavalle. Tänään me pelataan GTA 5 yksin peli, koska online on nyt ihan sikalaginen. Se ei mahda toimia millään. Eli tänään me pelataan nyt GTA 5 yksin pelistä tämän kerran. Tai no ei tämän kerran. Mä voisin kyllä ottaa ihan... No ei. Bravo, mä kuolin heti. Mut siis... mä ajattelin, että mä ehkä kuitenkaan teen niistä erillisiä, että GTA V-rähinät, niin... Se on sit GTA V-häröilyt kyllä tulee olla tän nimi, mutta siis se on sit tätä singleplayeria ja onlinea sekoitettuna. Että joo. Mitäköhän muuta tässä olisi sanottavaa tässä loading screenissä? No ei nähtävästi mitään. Noniin, nyt me päästään takas tänne kentille. Mitäs kaikkea täältä löytyy? Kaiken näköistä. Noin, nonni. Let's steal this fucking vehicle. Joo, katsotaan. Juma. Haha, se on kyllä. Ei, älä lähde, nonni. Ja se lähti kyydistä. Jumakauta. Mitä kaikkea täällä on? Hei, käydään varastaa pala-auto, jos tuolla on. Joo. Man, fuck this shit. Run away, baby. Fuck! Shit. Noniin, nyt varastetaan palo-auto. Me lähdetään nyt. Fuck you! Noniin, hyvä. Nyt tää käynnistyy. Brum brum. Vitsi, joo, mä siis GTAt kuvasin siellä sen puoli tuntia. Sitten mä ajattelin, että mä editoin sen. Mutta siis se editointiohjelma, niin se ei antanut mun niinku pistää sitä videoa mihinkään, niin tuhlasin sitten 3 tuntia editoimiseen, kuvaamiseen ja kaikkeen turhaan. Otti kyllä vähän päähän, mutta ei voi mitään. Ei voi mitään. Oh my lord! Did you get hurt? Hei, kato, täällä on Jouga. Jouga perkele oli tuolla. Jouga liikenteessä. Perkele. Oi oi oi. Damn. Hello mate. Oho. Nyt kävi köpelösti. Kävi tosi köpelösti. Tuo ääni oikeesti menee koko ajan tolleen tosi niinku tasaksi. Sanoisiko niinku joku kurkku menee tukkoon, niin tulee tällainen ääni. Oho hups, siinä meni Felixer. Siis tollanen ääni tulee mulla välillä. Alkaa ärsyttämään aivan älyttömästi. Perkele. Anteeksi. Ujujujujuju. Oho! Damn, it got fucked up! No joo. Bussi. Oh, you suck. Oho. Shit. Sorry about that. Nice box you got there. Mitä? Wow. Makeeta. Upea laatikko, mutta hei, nyt vedetään kunnon vauhdin siihen. Pistetään sireenit päälle, niin kaikki väistää. Get the fuck out of my way! Ne meni pois päältä. Shit. Please ole, jos on siellä maaginen laatikko. Voi ei, katosko se. Oh no. Se on takas paikalla. Ai, se on takas paikalla. Shit. Hei. No niin, nyt ei vedetä sitä ihan täysin. Okei. Sinne jäi laatikko. Oho. Ajotaidot on taas ihan parhaimmillaan. Hei. No niin, katsotaan mitä tää menee. Oi. Noniin. Damn, that is. You got the ass. Whoops. Aha. Ai, mun olkapää.
Mäkkärijengi liikenteessä. Minne se yksi juoksi se? Siellä. Mäkkimiehi. Mäkkimiehiä ja naisia. Jumalauta. Huge. Se afro on niin... Oh god. Noni. Mäkkimiehiä ja naisia liikenteessä. Damn, I got that shotgun. What you gonna do, boy? Too late. Shit. The cops are gonna rape me. What? What? Okei, noni. Tää on hyvin parkkerattu. Noni. Okay, cops. It's rape time. Let's go! Hello. Oh god, älä jättää jumiin. Die, motherfucker, die. Noni. Ei, tää jäi tähän jumiin. No. Au. Fuck that song. Noni. Me päästään näitä fagotteja pakoon vielä tänään. I hope. Ja kuin mukaan. Eiku se oli vaan mun varjo. So sad. Ei! Kuoli taas. I am ashamed of myself. Oh my god. Mä oon tosi tylsä oikeesti. Ihan älyttömän tylsä. No niin. Hei, sinä ei. Mä haluan kertoa sulle ihan salaisuuden. My name is Jeff. Kaikki aina feidaa, mut... Mä haluan tuon auto. Mä haluun ton. Hello. Oprah oli tuo kuskina. Yeah! Noniin, nyt lähdetään. Piip, ei sitten. Ois kannattanut varoa. LSPD, motherfucker, freeze! Eiku, joo. Just niin. Hei. Ja mennään nyt tästä aukioon läpi äkkiä. Ei vitsi, mä menin väärään suuntaan. Tai niinku väärältä puolelta. Mä en oo ikin muuta tutkinut tätä. Minkälainen paikka tää on? Hello, fine lady. I'm just gonna beat you to your death with this hammer. Stop! Hammer time! Damn! Stop! Hammer time! Hehehe. Wow. Kaikkea jännää täälläkin on. Mä oon pelannut päälle vuoden GTA, en kaikin käynyt täällä. Noni. I'm out. Mikä vitsi toi on? Onks toi mies vai nainen? Mikä sä oot? Käännetään sen ruumis ympäri. Mikä sä olet? Kommeet rintakarvat muuta, mutta mikä sä oot? Herra jestas, hyi helvetti. Aikamoinen monsu. Ugh. No thank you. Oho. Se meni vähän vituiksi. Kobe! Yeah. Oh hei, yes. I'm just gonna pass by, motherfucker. Eiku, en mä mene katsotaan. Beep, motherfucker. Ei sitten. Ois kannattanut varoa. Beep. Siinä meni roskis. Oi hei, gay, mitä mies? Moi.
Noniin. Ei sitten. Ei osaa varoa, ei. Jumalauta oikeasti. Opetakaa varomaan, mä ajan kuitenkin täällä. Ja käytän tööttiä ihan, että... Bravo. Kannattaa varoa, ei sitten, oho. Sup, homies. Kato nyt. Ei kukaan niistä varo. Hei. You fucking pussy. Hei, sä et mene minnekään kuule. Sä et pääse pakoon tolle, että sä törmäsit just äsken mun autoon. Blimppi. Oh my god. I just wrecked a blimp. Get wrecked, you fucker. Who wants to fuck with me, boy? Gangsta. No niin joo, lähdetään hane. Ei tolla ainakaan, mut siis... Sup, dudes. Sup. Kaikki on tällaiset lähtee. BMX! No niin, nyt lähtee. Ultimate kyttien pakoa jo 2014. Hui! Ohoho! Se on jo päin. Ai muokapää! Ei, nouse ylös Franklin, perkele! Franklin got wrecked again. Saatana, kun olisi noussut vähän nopeammin tää Franklin ylös, niin mä olisin selvinnyt. Mut ei. Ei pysty. Ensi video muuten sit tulee olla Destiny taas ihan just so you know, koska Destiny on se juttu. Ihan oikeasti. Ihan aikuisten oikeesti, lasten leikesti. Mutta voitte myös kyllä pyytää, että mitä mä pelaisin sit, koska nää idikset ei oo mitään parhaat, koska varmaan Destinyn jälkeen tulee Watch Dogsia ja tälleen. Motherfucker, you can fuck with me, huh? What you gonna do, boy, when I rape you in the ass? Kalibereita perseeseen. Noin. Kalibereita suoraan pyllystä sisään. Joo. What you gonna do when they come for you? Sä Toho. Ja... Toho. No niin. Sitten mennään odottaa, että ne lentää mua päin tänne sillä. Damn. Liu ylistää. Jöjö. No niin hei. Pystyykö tätä liikuttaa haulikolla? So that's no then. Okay. So sad. Fuck you. See, no one fucks with me, boy. Ah, shit. And I thought I was invincible, boy. No niin, elikkä tästä se lähtee uudelleen taas. Mä kuolen koko ajan ja sori kun mä olin hiljaa, mutta musta tauolta, kun mä kuolin. Anteeksi oikeesti. Ei ollut tarkoitus. Bitch. I need something more powerful. Okay, this'll do it. That's the way we do it, man. Then I'll do it like this. Hei joo, tapetaan meitä roskiksella, eiku, hei. Boo, you suck. No joo. Tää video taitaa loppua tähän näin, perkele. Siis, joo. Tässä oli tämän päivän GTA 5 video. Fragla
Oikas, aina menee tos. Siis Fragis pelailee, kiittää ja kuittaa. Se ois moro.